kutakin tota tekovitu ehjään perseessä. Tuo. Vaijeri saatana irtosi lukosta, lukkopesästä. Mitenhän tämä purkka? Vittu, tämä on ennen joskus. Pop-niitellä vejetty kiinni. Onkohan tämä ennenkin joskus mennyt rikki? Siinä on tuossa. Pop-niitiltä vieressä on reihi. Elikkä tasapää meisseliä ja moskka. Minä sängyn nostin ylös ja sitä kautta tuota ruuasin tämä tämä mikä luukussa on tämä vasten. Tämä ruuasin irti oven tuo sängyn kautta, sängyn alta tuolta. Saapi luuku auki, saapi tuota pelit ja vehkeet tällä pohjalla. Minä tuollahan se on tuolla. Katsotaan, tämä on ollut joskus auki ennenkin. Okkelemme tämmösen kenttäolosuhteessa. Saapikö sitä korjattu? Ikinä en oo ennen tuota aukonut. Kautta korjannut, ei oo tarvinnut. Se on tuossa on vaijeri kiinni, se on luistanut läpi. Minnehän asti se kerkesi mennä, kun minä tuota melko miehekkäästi tuota kerkesin nykästi. Missä se? Joo, se on tuossa kiinni. Missä on tuota torksit? Tuolla. Katsotaan, saadaanko tälle tuota tehtyä mitään. Mielettömän hyvin pellaa kyllä. Kääs on koko. Se tietenkin puuttuu justiinsa se mitä tarvitsee. Seuraa. Tehtaalla pelasi ihan niinkö pitikin. Täytyy tuosta tuota seinää vähän aukasta. Nyt on se puutukkurisarja kova koossa. Ois tuota Tuo hylsy. Tämä on yhtenäistä. Pitääkö se ottaa mukaan nämä sylinteritkin pois? Onko mukaan niin peliä syystä? Kyllä se vahvasti näyttää siinä. Tietenkin oli väärällä jengällä tuolla toisella puolella. Tähän pyörii niin kumisesti. Olisiko tuo niin hyvä tuuri, että niin riittäisikö vähän kanssa rautettua? Olisiko se tuossa linteri tuossa muovissa kiinni? Katsotaan, sanoi lääkäri. Muuten kyllä tiedä mitä pitää tehdä. On näitä auottu ennen annunut pultin kannat on sen näköisiä. Jos vettä alkaa sataamaan, niin se saattaa tuota selkä kastua.
sen verran lyhyt tuo luukku, että kyllä se pää pysyy kuivana. Tätä mä tullaan muppuun kuten. Se joutuu tsiikaalle. No. Tuntuuko tämä yhtä siltä, että tämä niin... Oho, enää on huoli, sää irti. Onkohan nyt tuossa se vai? Ääni kuuluu. Auttaisiko se just tämä? Ei paljon, se tuntui se vaijeri tossa. Ei mitään hirmumääriä tässä. Nyt tuossa. Joo. Miksi jäi sen tuota... Tuommoinen jumalaton mutka siinä. Miksi se ei takaisin hallut tulla? Takaisin hallut tulla. Toiseen suuntaan se kyllä liikkuu, kun ei uskalla. Mä en tiedä näkkiyhdys tuossa. Mennään tuonne aika ahtaalle. Siitä mä menen aina takaisin. Mennään tuonne rakkoon. Se menee tuonne väliin tuo. Vai eri. Onko tämä niin hieno systeemi, että se on täällä vain? Minne minä panin sen messin? Tämähän on muovilipareita täällä. Lähteeköhän tuo ehjänä pois? Ei saatu. Nyt sille. Osas vähän tuota... ulospäin tuota vaijeria. No. Mulla on vähän semmonen kutina. No. Miksi se ei sieltä tule? Nyt se. Saisiko tämän niin suoraksi tämän vaijerin, että se menisi takaisin? Ei. Sehän tietenkin, kun se on tuota, onko se mennyt saatanaa poikki? Sehän jos se on rososina se pää siinä. Joo, siksi se ei mene takaisin, kun sun tuu. Saiskaa sen niin sievästi katkaistua tuon.
teipin kanssa ei onnistu. Teipin kanssa ei onnistu kyllä työntää, se on saleetisti. Sytkerilläkään se ei onnistu lämmittää. Noin, yltääkö se ulos sieltä? Tämä on vähän niin kuin olisi lyhennetty ennen. Lyhennetään senttistä. Kato. Jumalauta, se tuli läpi. Sitten on eri asia, että yltääkö se tuonne... Mä vapaan nyt tuohon. Teippi, että se ei karkka. Se normaali 10 metriä teippiä aina tulee vejettyä ulos tuosta ruudusta. No, nyt se ei karkkaa aina. Yltää ehkä. Maybe. Tietäis vaan reijä, mistä se pitää tulla. Tuliko noin kivuttomasta? Missä oli meissä? Minä olin meissä. Kuka sen vei sen meissä? Pannaanpa se siihen niinkö puudelle. Minne päin? Noin, mutta miten se tuota, onko se täällä jossain kiinni? Siinä on tietysti I love you. Noin. Joo, ei se riitä tämä. Se tota... Ja riittää, jos tota... katkaisee lisää tuota suojakuorta. Nyt on tämä niinku huilailee tässä. Tai joku muovi jutska tämä. Noin. Nyt se yltää tuohon. Tuo pönkkä tuohon eri kohtaan. Jaa, mutta miten se on tuossa kiinni? Missä mulla on tuossa annan torukset? Torukset. Sehän tietysti puuttuu just tuo. En muista minne se mulla tipahti. Lähti ne pykälää pienemmällä onneksi vaakin. Hetkinen, oliko tässä... Jaa, kyllä ne näkyy tuossa noin jäljet. Yleensä nämä lukkopesät on jollain lailla säijättäviä. Minkä näköinen vehe tämä on? Miksi se tuonne päin näyttää? Niin se näyttää.
Jaa, tämäkö on tuota... Tämäkö on nyt tämmönen? Elikkä tätä ei voi korjata. Niinpä tieten. Eikä on niin pieniä noita vaijerisakkeleita, että sen sais tuohon. Pannaanpa tuo heti kiinni. Minkähän jutsko minä siihen tein? On niitä joskus ennenkin tehty kaiken maailman jutskia. Ja ne on joskus jopa toimineetkin. Tuossa aika lailla on jälkiä. Tehty tällä toisella puolella. Jälkipolitiikka tuossa. No eihän tuo nyt periaatteessa tarvitse mitään muuta kuin saas lenkille tämän vaijeri tuon ympäri, mutta miten? Mä haluaisin tietää sen. Eikä se riitä itse asiassa. Minä panin sen yhden mulukun kuun. Onkohan mulla... Olisiko tuo niin hyvä tuuri, kun on 6 millin tuo reikä? Saat pultin tuosta läpi. Tämä ei ole niin saatana pitkä. Saatanan pitkä. On, se menisi tuo siellä. Jos minä katos saisin... Tällä katoin, minä litistän tuohon väliin. Saisin sen pelittämään sillä. Sillä olisin kyllä saapin. Näinpä sitä ilmeisesti laittaa, kun se ottaa tuonne peltirunkkoon kiinni. Saanko minä täältä sen verran rautettua? Saadaan näin. Saan nyt tämän jotenkin pellaa. Mä tehdään tämmönen vaikka... Rikkoja ei tainu olla. Yksi on tuommoinen levy. Onko tämä liian iso? Se taitaa ottaa tuonne, kun se oli jo aikaisemmin. Aikaisemmin ja otti tuon peltin kiinni tuon. Voi kokeilemaan tämmönen kenttäkorjaus. Niin, että sanotaan, että pyhätöillä ei ole siunausta. Se saisi olla pikkusen pitempi tuo. Vaijeri. Miten siinä on tuota tilaa? Helvetti siinä on. Että se menee vielä tuo vaijeri tuonne piiloon. Mistä se tulee tuo? Kestää tuosta.
tuosta katkaista. No nytkö se oli se vaijeri sillä väliin? Ei ollut. En käyttänyt vaan voimieni oikein. Noin. Nyt tämä saadaan vähän niinkö pikkusen niinkö paremmin. Enempi tuota kantopinta-alla niin sanotusti. Saas vaan kiristettyä. Täytyis vaan se 10-millinen auto. Tahtoo olla, että ne perkeleet varisee tuonne tuon alimmaiseksi, kun se on pieni. Yltääkö se tämä hylsä tuo? Yltä. Pihtillä sitä ei onnistu pitää kyllä. Mä tein näkkiinkö se kuin hyvin tossa. Elikkä mä oon pitkäksi veji ja minä pyöräätän sen tuohon ympäri ja puristan tuolla ruuvilaman kassaan. Huomenna menen Kaanialle, ne pitää yrittää muistaa ottaa sitten. Mä sehän saatana unohtuu tietenkin kun. Jos se sattuu, että se alkaa toimimaan. Kukapa sen muistaa ottaa sitten. Siinä heti oli tuossa. Heti oli 10 millinen, 10 minuuttia ehti. Noin. No. Nyt se repesi tuon vaijerin pää. Nyt sitä ei enää kestä. Hylsy on väärässä paikassa. Eikö mihin suuntaan se tulis? Eikö se saatana irtosi tulta haitan takkaa tuo vaijeri? Menikö se sinne? Ei. Meinkö minä saa liikkaa? Pitäis mennä tuonne haitan taakse, vai ei se sille nyt halua pysyä? Kuka tämä paikalle? Saas tuon vaijerin perkele. Ei se taas jää niin lyhyeksi tässä. On siinä kyllä varraa vielä vähän. Vähän tuota se on vaan tiukka tuota taivuttaa tuohon tuon vaijeri, jos se kovin menee lyhyen. Tuosta. Menikö se yhtä sen lyhyemmäksi? Missä se on se loviisi? Menihän se äskettää sinne, niin miksi se ei?
Se on nyt niinkö siinä. Niinkö. Nyt se on siinä loven takaa. Se pitää pyöräyttää tältä toista kautta. Jääpä se kyllä näköiselle tuo vaijeri vai. Tai tuo suojakuori, mutta jääkkä. Jos tämä vaan onnistuu tämä. Gerjäysoperaation. Ei. Luistiko se sieltä alta pois? Nahkat on jossain välissä, kun kävi niin saatana kippesti saru. Ei, kun se pyörii läpi. Elikkä tämä pitää ihan saada taka-asentoon. Miksi se ei nyt se pitäisi pyssyä tuo avain? Onko se sillä välissä? No nyt se tuli taas ulos. Vittu, sen kestää olla saatana vaikka kuin kirjällä tuu. Voi vittu. Tää toista puolta, kato kun sen kiristää, niin se nyt jos se noin päin laittaa, niin se vaan puskee ulos sitä sinne. Koskee ulos, kun pyörittää kireälle sitä. Noin, pannaanpa se siihen omaan paikkaan tuo avain. Ei se kyse mylskät irti. Ne on nyt irti tuo vaijeri. Pikkusen käjeet loppuu kesken. Sormi on jostain auki tuolta. Mistä se valluu veri? Sen tietää kun vaijerin kanssa oot tekemisissä. Varmasti. Varmasti puhkaisee nahka. Katsotaan tuota käsipelissä sen verran punnata. Nyt se ainakin on siellä välissä. Ei. No, kyllä se nyt pellaa kuitenkin. Saapi tuota toimimaan tämän kuitenkin jotenkin. Kait. Tämä on vaan, kun se ei nyt pysy täällä, kun tässä ei mitään ole tuota haittaa tuossa päässä. Siinä on kyllä tuossa lovi.
Pokkelema tämmönen vielä. Pokkelema tämmönen vielä. Ei, sinä, se on tietenkin justiinsa pahimmolle. Tässä on ensinnäkin oikein päin tuon nippusi. Tässä jonnekin väliin lähti menee. Saisi tuon vaijerin pään pysymään paikalla. Että se ei mylskähä tuolla. Voi jumalauta. Paljonko tässä on mennyt aikaa? Puoli tunti. Niin kato, kun se meni nyt niin lyhyeksi tuo vaijeri, että se riittää kunnolla. Tuo pitää ottaa siihen se oikea vaijeri. Se jäi nyt vängätä, että mennään sen vähän sisempään, kun tämä pukkaa paikalleen tämä kehikon. Täällä kato vaan ilut tuolla. Näkyy tuo reikä tuossa, niin vaijerin päässä sinä yleensä on semmonen metallilirpukka varmaan, semmonen niinku holokki. Että se niinku napsahtaa tänne muovin taakse kiinni. Mutta nyt kun sitä joutuu lyhentää tätä vaijeria, niin se on vaan tuommoista sillä tuon vaijeri, niin se ei pysy, niin nää nippusittelee vetää siis sen tuon vaijerin pää, että se pysyy. Ja tuolle. Enkä minä tuohon muuta keksi. Minäpä näppään kassaan tämän. Laitan nosturin perään. Lähden tekee sen sinne. Huomisaamuksi koivukuorman päälle, niin pääsee sinne. Flektiremonttiin huomiseksi piitte on. Palataanpa asiaan. No niin, minä se. Kasaasin tuon verran, se jäävi näköis oli tuohon, mutta toimiko junaveessa, näinkö nyt kypäräjä. Kypäräjä kaukosäätimme tohi laittaa, jos se sattuu, että se löysää. Saamme vaan huomenna kotiin tehtaalla kuitenkin. Tehtaalla kuitenkin niin potaan pää. Ja pitää se nosturikin jättää. Siinä samalla sitten vaan loppunippu sitten perkele kesken. Haluan nämä signaaliletku ja valojohto niin irrallaan, niin minä vetelin nippareilla kiinni. Eipähän törsit. No joo, kyllä se nytten piissä, tämä remontin teko tältä osin. Vielä että pitää Vielä sitä pitää vähän sen nosturin kanssa touhut. Ja mitä sitä sattuu? Minä ponin sen sähköteipi, tuolla sun ovessa. No joo, minä palaan ton kärryn lyömään perään, pääsee. Mäkeen.